Onko yrityksestäsi kasvu hidasta tai kannattavuus heikkoa? Eikö ongelma poistu, vaikka kuinka olette yrittäneet sitä korjata jo kauan? Se voi olla merkki piilosista. Ulkomaailman syyttäminen on helppo tapa tyrmätä kriittinen sisäinen arviointi. Hitaan kasvun tai heikon kannattavuuden syy ei aina näy selvästi. Jos diagnoosi on väärä, yritämme ratkaista oireita väärillä toimenpiteillä. Esimerkkinä mainittakoon heikko myynti. Jos heikon myynnin todennäköistä syytä ei ymmärretä, ei auta, että myyntiä vain kiihdytetään. Todellinen syy on pinnan alla. Mitä tehdä? Hyväksy, ettei jäävuoren piilosyytä ole aina helppo löytää itse. Uudet kokeneet silmäparit voivat auttaa. Piilosyyn löytäminen voi johtaa uudenlaisen matkan kasvuun. Tilaa uusi maksuton kirjani piilosyistä alta.